Ja tänään vertaillaan pyörähuoltotelineitä. Morjesta, morjesta. Jos sä meinaat tehdä pyörälles oikeastaan minkäänlaista huoltotoimenpidettä sen lisäksi, että pumppaat ilmaa renkaaseen, niin sä tarvitset jonkinnäköisen huoltotelineen. Vertaillaan tänään kahta mallia, joita sä saat ihan lähimmästä kauppakeskuksesta. Eli tässä on Piltevan malli ja tässä Motonetti. Mä kysyin telinettä vertailuun myöskin Lidlistä ja Clas Ohlsonilta, mutta Clas Ohlson ei koskaan vastannut mulle, ainakaan tähän mennessä, kun mä tätä kuvaan. Ja Lidl sanoi, että koska nämä pyöräilyjutut on heillä sesonkin tuotteita, niin he ei lähde tähän mukaan. Mutta kyllä me kahdellakin telineellä saadaan vertailu aikaiseksi. Nämä molemmat telineet hän edustaa samaa periaatetta, eli pyörä ripustetaan niihin joko vaakaputkestaan tai satulatolpastaan. Joku voi kysyä, että minkä takia vertaillaan kahta samantyyppistä telinettä. Vastaus on yksinkertaisesti se, että tämä on se telinetyyppi, joka minun mielestäni on se toimiva. Mutta varmuuden vakuudeksi voidaan katsoa esimerkki siitä toisesta vallalla olevasta telinetyypistä. Tässä siis pyörä nostetaan keskiönsä varaan tähän telineeseen ja kiristetään sitten tämmöisellä kouralla vinoputkestansa tuohon. Tämä yksilö taitaa olla Rosen tuote. Tämmöisiä on myyty joskus Lidlissä ja sitten on verkkokauppakomissakin on samantyyppisiä ollut. Halpahallissakin varmaan. Tässä on aika montakin ongelmaa tässä telinetyypissä. Ensinnäkin nämä keskiöt ei ole samanlaisia ja riippuen siitä, että miten jokut vaierinvienit on tehty, niin se saattaa tuohon sopia tai sitten ei. Tämäkin pyörä on vähän, että joko se ei ole tuossa keskellä, taikka sitten tuo vaierinvienti lähtee kampeen sitä johonkin suuntaan. Ja sitten kun sen saa tuohon keskelle, niin sitten taas tämä koura rupeaa, tämä kiinnitysmekanismin nämä prikat ottaa kiinni tuohon vinoputkeen, kun tässä on taas tämmöiset littiet ja leveät putket. Pullotelinekin on vähän tiellä. Eli riippuu pyörästä, sopiiko se ylipäätään ollenkaan tähän telineeseen. Ja vaikka sopiskin, niin se joudutaan kiristämään aika lujaan tästä vinoputkesta. Eli jollain hiilaripyörälläkin, niin sen kanssa kannattaa olla varovainen. Siksi toisekseen niin se painopiste on vähän hassussa paikkaa, kun tämä on tältä pyörän alapinnasta tuettu. Niin se on vähän kiikkerä, vaikka sen kunnollakin siihen saa, verrattuna siihen, että se on kiinni vaakaputkesta tai satulatolpasta. Tämän telineen hyvä puoli on tietysti se, että tämä menee kauhean pieneen tilaan, kun tämä taittuu tämmöiseksi litteeksi putkihässäkäksi, niin se ei ole ongelma. Mutta niin kuin käyttöarvo tällä mun mielestä ei ole yhtä hyvä kuin tuolla toisella mallilla. Lähdetään liikkeelle tästä Piltevan versiosta. Kyseessä on siis alumiininen teline, jossa tämä kouraus on, johon se pyörä kiinnitetään, on muovia, painaa vain 4,6 kiloa juuri tästä alumiinirakenteesta johtuen, on silti ihan riittävän jämäkkä. Eli se pyörä pannaan tähän kouraan ja kiristetään tästä joko vaakaputkestaan tai sitten jos haluaa satula tolopasta, niin tämä koura kääntyy tuollaisella nivelellä, jossa on muovinen hammastus, mutta mä nyt sitä sinänsä pelkää, että kun sen paikalleen kiristää ennen kuin siihen rasitusta pistää, niin kyllä varmasti ajaa asiansa. Tämän Piltevan telineen ykkösvaltti on ehdottomasti sen liikuteltavuus. Eli paitsi se on kevyt, niin myöskin helppo laittaa kasaan. Eli tämä koura taittuu. Sitten tietysti nämä putket menee korkeussuunnassa limittäin. Ja sitten vielä tämä jalkaosa taittuu tähän mukaan. Eli tämä koko teline menee tämmöiseen pakettiin, joka painaa sen 4,6 kiloa. Ja käyttöönotto suht yksinkertainen. Samalla lailla, niin siinä ei kauan nokka tuhise, kun se teline on taas kasassa. Se, mitä mä tästä telineestä kaipaan, on jonkinnäköinen taso, mihinkä laskee muttereita, ruuveja ja työkaluja. Ja osasin sen takia kaivatakin, koska mullahan on tästä Piltevan telineestä se vanhempi versio ollut itsellä käytössä. Ja siinä sellainen taso löytyy, jopa magneetilla varustettu, että siinä pysyy ne mutterit, se on muut paikallaankin. Ja nyt kun sillä silmin osas katsoa, niin tässä rungossahan on selvästi sellaiselle paikkakin. Ja mä luulin, että tästä mun esittelykappaleesta nyt on jäänyt se teline vaan pois. Mutta ei. Tarkistin asian ja toden totta, eihän sitä tuossa tuotekuvassakaan näy. Eli siitä tulee kyllä miinus tälle vehkeelle. Jos sitten katsotaan tätä Motonetin versioaiheesta, niin periaate on siis täysin sama. Eli tässä on tämmöinen koura, muovinen koura, joka sitten kääntyy joko näin vaakaputkesta tai sitten satulatolpasta laitettavaksi. Tuommoinen muovinen hammastus tässäkin vähän enempi joutuu tuota pyörää kiristään
kiertämään, että sen siihen saa, mutta samalla lailla toimii. Tämä on nyt sitten täysin rautaputkesta kasattu laite, eli painoa on se pari kiloa enempi. Mikä tietysti taas on sitten hyvä asia siinä vaiheessa, kun se on kasassa, niin se on tukevampi, koska se on painavampi ja se painopiste on tuo alhaalla, missä noin rautaputkeja on enempi. Neljästä putkesta tuo jalka, eli siinä on kyllä ihan hyvin pinta-alaa. Mutta tämä ei ole sitten mikään matkamalli, eli kun sä kokoot tämän, niin se on siinä. Se ei mene kasaan. Tietysti korkeussuunnassa menee vähän kuin toi korkeussäätö siinä on, mutta muuten tämä ei ole mikään taittuva malli. Yksi plussa tässä rakenteessa on se, että tämä koura tarvittaessa kääntyy myöskin tähän suuntaan. Bilteman putkessa ei käänny, koska siinä on semmoinen ryhtipokkaus siinä alumiiniputkessa, mutta tämä kääntyy. Tietysti ei sitä nyt voi nurinpäin tonne pistää, koska sittenhän se lähtee painopisteensä takia kaatuun tolle puolelle, missä ei ole jalkoja, mutta riippuen tietysti vähän sitä sijoituspaikasta, minkä tätä laitat, niin tollakin saattaa olla merkitystä. Ja tässä telineessä nyt sitten on se työkalulokero, mitä mä kaipasin tuohon Bilteman telineeseen, eli siitä pisteettää. Ne on ihan tämmönen kevyt muoviherpäkä ilman mitään magneettijuttuja, mutta parempi kuin ilman. Kun lähdetään loppuarvio näistä tekemään, niin tietysti täytyy huomioida myöskin, mitä nämä maksaa. Bilteman teline maksaa vähän toista 100 €. Tämä Motonetin versio on yli puolta halvempi 50 luokkaa. Eli mun mielestä tässä hommassa ratkaisee se, että tarvitseeko sun liikutella sitä telinettä. Jos tarvitsee, niin tämä on kyllä tosi hyvä tämä Bilteman. Se menee pieneen kokoon, on kevyt kanniskella, nopea laittaa kasaan. Jos sillä asialla ei ole merkitystä, niin Motonetin teline antaa mun mielestä paremman vastineen rahalle. Joitain pieniä yksityiskohtia toki on, jotka sitten tässä on miinuspuolena. Esimerkiksi tämä koura on ihan muovinen. Bilteman tämä on vähän pehmoisempaa, kumimaisempaa materiaalia, eli siten se on hellävaraisempi. Samoin sitten se ton kouran kääntäminen, niin käytä se Bilteman-vehkeessä todella helposti käden käänteessä suorastaan. Tässä joutuu jonkun verran tuota pyörää rullailemaan, mutta jos sekään ei ole mikään kynnyskysymys, niin mun mielestä tällä liikuteltavuudella niin mä tämän asian ratkaisisin. Tässä oli meidän vertailu tällä kertaa. Kiitos kun katselit tämän videon. Pistä peukkua sen merkiksi, jos tykkäät, että tämän tyyppiset vertailut on hyödyllisiä. Ja jos sulla on jotain kommenttia, kokemuksia näistä tämän tyyppisistä telineistä tai sitten jostain muusta, niin kirjoittele ihmeessä tuohon videon kommentteihin, niin saadaan sitten tietoa jaettua. Kiitos kun katselit. Nähdään taas ensi viikolla. Moro moro! Mutta jos olet jo kaikki rahat käyttänyt siihen pyörään, eikä tuommoista telinettä enää varaa ostaa, niin ihan köyden pätkälläkin pääsee jo alkuun. Eli ripustat sen vaan sen pyörän katosta roikkumaan siihen osavalle korkeudelle. Niin tämäkin on paljon parempi teline joku ilman. Varsinkin sitten, jos sä saat sen johonkin sidottua sillä lailla, ettei se lähde pahasti keikkuun siinä, kun niitä hommia tekee. Esimerkiksi pyörää pestessä, kun heität sen arulla puunoksaan ja köytät sitten vaikka eturenkaasta siihen puurunkoon kiinni, niin siinä on jo aika hyvä pesuteline.